En yhtään. Mä en nukkunut yhtään. Ihan poikki. I believe in Ismo. You believe in Ismo. Huijari. Kyllä Ismo on tosi huono. Make eye contact when you speak. Eye contact when you speak. Eye contact, yeah. You offer pussy here? Vittu se on. Joo, ei sanakaan sitten. Tää ei nyt tullut hyvältä idealta. Hei, eikö me voitais lähteä vaan? Ismo, nyt me hoidetaan tää keikka! Haittaako, että vetskari ei mene kiinni? Kuitenkin nämä kalsarit on periaatteessa aika sävyyn niin kuin tän varsinaisen housun kanssa. Vedä käteen, hyvä Ismo! Ei perse! Ystävi rikkaa champagne! Hyi saatana! Ootko sä ite maustanut tän? Mene Ismo siitä nyt! Hanki kunnon töitä ja onko se joku pommi? Mitä sä sönkkäät? Annas tulla. Mies meni kalaan. Eikö sä kuule? Keksi siitä. Se on hyvä. Keksi. Sano Teres, paljonko teillä sit kuussa? Ei pärjäätte nyt, Huipponen. Ismo! Go! Mä en tunne mun sormia. If I see that ass crack, I am gonna bend you over and use it as a dartboard! Tää on just sitä, mitä me ollaan täältä Amerikasta tultu hakemaan.